Resident Evil. Höpö. Kyllä tän parissa päivässä ohi menee. Missä on Seppo? Tappoittes. Niks naks, henki pois. Älä pelottele mua. Mitä? Ehkä se on Seppo. Nyt tehdäänkin rikosilmoitus. Perkele, teette sen työnne! Ismo! Oot sä varmasti ampumiskunnossa? Totta kai. Ismo Laitila ei ole ennenkään häädetty murha-hommista. Käytävässä. Mitä? Mitäs, oot sä jo syönyt? Mitä helvetti? Terve. Tää vähän tuolla repsotti. Mä ajattelin ottaa tän parempaan talteen. Sinähän ei syö ihmislihaa. Jälkiruoksi. Tästä taitaakin tulla veitsimurha. Ei tommonen minnekään Spencerman. Niin. Kuulu vaan ulos täältä. Mulla ei enää mitään. Lipas. Taas. Ja nyt. Takaisin. Aulaa! Kello. Mitäs nyt sitten? Missä on Tanja? Lasse lähtee sanakaan sanomatta. Ehkä ne on ullakolla. Tai vessassa. Ei mikä sotku. Vittu, kaikki pitää tehdä itse. Tämähän on Tanjan ase. Tää nyt on vaan tällainen paska. On se sitten meikäläisen etsittävä Tanja. Lasse ja Seppo. Homoja. Sivu siitä! Tai muuten mä en vastaa seurauksista. Täällä on esittely. Onks toi turva? Huone. Mitä helvettiä? Lopeta toi. Mulla on HIV. Turha sun on elämässä pilata pelkäämällä tartuntaa. Vanha kunnon Noora. Juu, kiitos. En tarvitse apua. Varsinkaan mieheltä, joka on pahoinpidellyt mun siskoa. Noora, hei, nyt sä meet kyllä kotiin. Mulla on vielä aikaa poistua täältä.